Nuorten makasiiniohjelma On Weed on joutunut esityskieltoon, ja ohjelmapaikalla esitetään sen sijaan JJ Presents On Weed. On Weed. That's right. Oh yeah. JJ, terve. Joillekin nimi ei ehkä sano jotain, mutta pitäisi tunnistaa muun muassa JJ Presents-tapahtumista, IR-galleriasta, ennätystehtaasta, missä kaikkialla on tullut YZ-tässä pyörittyä. Tullut tätä valtaa nyt, tämä on mun uusi ohjelma. Pyydän anteeksi vanhan loppuun, mutta uusi on varmasti parempi. Lähdetään tästä liikkeelle. Paska musiik, vittu! No vittu, se saatanen jalomaikin vika, että vittu nää ikävi vittu! Vittua me nyt tehdään! Tää vittu me nyt tehdään! Onks se vittu muu vika? Häh? Se vittu muu vika? No vittu siellä saatana, tää on vittu murre hirmo tyrinyt vittu! Vittu saatanen! Mä sanoin silloin, tsekkaat sen jätkän vittu! Et sä mitään tsekannut vittu, sä saatana vaan kyselit sen naisasioista vittu! Joo, Adi. Kova tie. Ei mitään tullut ilmaiseksi. Hasla, poika. Seissy paikallaan vaan juossi seinään lujaa. Mä toivon et se halkee ja et pääsisi sisään. Ei ollut tarpees lujaahan, vauhti vähän lisää. Mä ostin peltsii, pakko saada pätää. Kun jos systeemi on mätä, eikä kalliossa mättää. En tainnut tajuta, ei se kärsi hätää. Mä synnyin elää tätä, et suoraan vaan kädet mättää. Mut sit mä koitin hoitaa vähän pesämunaa. Et voi studio puukkaa ja demo nopee duunaa. Mut homma kussi, kuka kussi? Mä voi huutaa, Daniel vittu vei rahat, kukas muukaa? Mut mä sainasin kohtalo mun leipä. Se käs mulle kive ja toi onneen vähän meillekin. Taino vähän ja vähän, täl mennään kauas. Ei voi puhua enempää, mut vittu käsi lepää rauhas. Kadu poikane, Adi Adi Hasta. Mä en nää yhtään ihmistä, mut mua on tassia kasta. Mä teen kaiken mitä saavutus tarvii. Mä uskomaton tarina, tarttumus sarvi. Mä Adi. Kivinen polku on pojalla vastassa, mut kovalla vatsalla vastuksiin vastataan. Adi mee duuniin, ei taida natsata, koita vähän satsata. Adi ala haslata, hasla. Etti oiko tietä elämäänsä, jos se eläis normaalisti, se ei edes tuntis elävänsä. Hasla, asiat on aina levällänsä, leipä ei oo leveetä, mut kaikki ovet selällänsä. Minne tahansa on kulku aina vapaata, ei tie sulkuja, mut sulut seuraa takana. Suvun leima taakkana on kulke aina lakkaamat, rumpu saldin takana, ulpu laulaa matalalt. Se laulaa pojalle sen elämän tunnariin, ei tullu kunnari, vaan palo koti pesään. Mut elämä jatkuu, kunnes se jatkuu enää, pakko tässä on duunari, hasla. Kohti kesää. Rakasta sitä, mitä oot syntynyt tekemään.